Mitä tähänkin lappu laittaa, kun ei noi ihmiset ymmärrä? Kun tähänkin on just istutettu nurmikko, niin hei! Voitaisko nyt ihan oikeesti yhdessä sopia, että tästä ei enää kävellä? Se on kun lampaita paimentaisi. Kun tässäkin lukee ihan selvästi, älä tallo, do not step. Pitäis kato vähän käyttää hoksottimia. Niin. No mä voisin teipata muutaman lisää. Joo, tiedoks vaan, että nää lähtee tästä. Mä en kattele enempää. Nääkin on tässä nää kaikki. Kaikki kolme pyörää on väärin pysäköity. Mähän on niistä poliisille jo ilmoittanut, mut jos ei ne oikeesti viitti tehdä työtä, niin se on pakko ottaa oikeus omiin käsiin. Helkama, väri violetti, joo mä nappasen nuo lukot tosta poikki. Tätäkin tapahtuu valitettavasti ihan päivittäin, että nytkin siellä on juopunut henkilö. Tää on lapsia ja naisia. Se on mun pakko käydä hätistelemässä. No niin, jatkas matkaa nyt. Käy sitten kotona pesulla. Tätä tapahtuu valitettavasti päivittäin, että on tämmösiä juoppoja. Vähän niinku kaikkien kavereita. No tavarat pitää kyllä vielä. Siivous jälkensä edes. Eikä ne sen hommaahan tää on sitten. Tässä näitten kaikkien kiireiden ohella mun pitäis vielä liikennettäkin ohjata. Meistä kukaan muu viitti täällä tehdä. No, siellä mentiin ilman kypärää. Toinen kaista! Joo. Ei sulle mitään. Joo, men vaan. Sä voit ajaa nytte. Hyvä. Jees. Hei! Kypärä päähän! No niin, ja täällä on taas vedetty märillä kengillä. Tämähän on ihan selvästi. Merkki on sievi. Koko 4-6. Onks tää nyt se sama juoppo? No niin, ja siellä makoillaan. Just kun mä puhuin tästä, että ei käveltäis nurmikolla eikä maattaisi. Totta kai sinne. Jatka hei! Mistään mitään välitetä. Oisko sul paperi? Miten niin? Kävi pikku vahinko. Emme. Siis tää sama juoppo joka paikassa. Onks sillä paskaa perseessä? Ennen aikaa käytettiin tätä hiekkaa pesuaineen. Voi vittu, olihan siellä vessakin ois ollut. Okei, nyt tää on vähän liikaa mulle. Oliks tää se ääni? Tätäkin tapahtuu valitettavasti ihan päivittäin, että nytkin siellä. Joo, no. Kaikki lähti pois tästä. Me siihen kotiin peseytyy. Joo.